filosofina olen tottunut ymmärtämään ja katsomaan asioita erilaisesta näkökulmasta. Tämä voi monista vaikuttaa hirvittävän monimutkaiselta, mutta oikeasti joskus kysymys on vain siitä, että osaa valikoida oikeat kirjat, ja tätä kautta syntyy kyky harrastaa analyysiä, jonka seurauksena kykenee erottamaan erillisiin lokeroihin joitain sellaisia asioita, jotka sekaantuvat ihmiseltä, joka ei ole yhtä tarkkaavainen. Tässä yhteydessä olen toki ymmärtänyt, että on monesti hyvä ymmärtää molemmat puolet argumentista, ja tässä yhteydessä jopa itsen kanssa poliittisesti erimielisillä on äärimmäisen voimakas merkitys, ja heille on ehdottomasti annettava arvokas roolinsa. Vihollinen vähintään kelpaa esimerkiksi määritelmään, jollainka saadaan kuvattua eksemplaarien avulla erilaisia hyvinkin muutoin vaikeasti kuvattavia asioita.